6 vuotta sitten mun äidin kotiin saapui kutsumaton vieras. Nainen, joka oli kasvattanut mut rakkaudella, alkoi menettää palasia itsestään ja tuntui aivan kauhealta, ettei ollut keinoja, joilla häätää tämä kutsumaton vieras pois hänen kodistaan. Mulle on meppinä ja Alzheimer Europe Alliancein jäsenenä todella tärkeää, että mä voin edistää omalla työlläni muistisairauksien tutkimuksen vahvistamista, ennaltaehkäisyä ja ennen pitkää toivottavasti me löydetään keino, jolla voidaan parantaa koko sairaus. EU rahoittaa erilaisia projekteja, jotka liittyy muistisairauksien diagnostiikkaan, ehkäisyyn ja hoitoon yli 500 miljoonalla eurolla ja tämä on tosi tärkeää. Muistisairauksista ei pidä puhua vain Alzheimer-päivänä. Alzheimeria sairastaville ja heidän omaisilleen jokainen päivä on Alzheimer-päivä.